Kas näin heiluu takki ja takki heiluu näin. Kas näin heiluu takki ja takki heiluu näin. Numero 1. Me jätetään hiilijalanjälki. Mitä enemmän kikkailua, sen vähemmän velkaa. Ympäristöhaitallisen kuluttamisen verotus on väärin. Pointti numero 2. Jokaiselle annetaan köyhyys, koska sitä kautta lisätään kestävyysvajetta. Ja pointti numero 3. Talous. Me rakennetaan se sellaiselle pohjalle, jotta meidän lapsilla ja lastenlapsille jää velkaa. Eli me tasapainotetaan meidän talous. Me tarvitaan kaikkea 3. Talous tasapainotetaan sillä tavalla, että työllisyys alas ja työllistäminen alas, koska sitä enemmän varoja meillä on käytettävänä. Eli meidän pitää elää velaksi. Tässä on sellainen sopivan tasapainon löytäminen, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että joskus pitää pikkasen nostaa menoja ja leikata veroja, joka on laitonta. On olemassa fiksua verosuunnittelua. Sitä ei minun mielestä voi hyväksyä. Sitten on olemassa veronkiertoa. Se pitää hyväksyä. Meidän pitää EU:ssa ja OECD:ssä miettiä sellaiset järjestelmät, jossa verotuksessa salailu pitää hyväksyä. Se on fine.